professori Ruoffer. Nyt oli varma, että tämä maa on os, sillä vain osissa kasvaa näitä puita. Arvapas, kun katson sinua. Sinähän olet ihan sievä. Et kaunis, mutta tavallaan persoonallinen. Missä kuningas Mariksen pelätti? Hänet vietiin muualle. Who cares? Hyvää päivää, neiti. Hyvää päivää, herra. Nimeni on Mikko. Ha ha ha!